Tuntematon trilogiasta Tuntematon haudankaivaja. Kevättalvella nuo jalat tarpoivat uutta polkua. Kirjoittaminen teki Adoran kehon näkyväksi jälleen. Katselin häntä. Näin pitkästä aikaa hänen lantionsa, vyötärönsä, rintakehän, selän, niskan, leuan, korvat, nenän, silmät. Otsaan oli ilmestynyt ryppy. Silmät olivat syvällä. Ne olivat alakuloisen ihmisen silmät. Eksyneen, poissa olevan ihmisen silmät, mutta ne olivat silmät. Hän oli jälleen luuta, verta, nahkaa, hermosäikeitä, lihaa ja rasvakudosta. Jalat iloitsivat, minä iloitsin. Möhkiäinen hyrisi tyytyväisyyttä. Kadonnut ruumis oli löytynyt, tullut näkyväksi jälleen. Adora oli täällä. Vai oliko sittenkään? Hänen tietoisuuden taso näytti olevan sellaista, mikä on kaikille eläimille yhteistä, tavanomaista ja välttämätöntä silloin, kun ne ovat hereillä ja reagoivat ympäristöönsä, syövät ja juovat, elävät ilman sisäsyntyistä ja kokemusperäistä tunnetilaa, ilman tunteita. Onko se totta? Mietin ja katsoin möhkiäistä. Kyllä möhkiäisellä oli tunteita, suuria tunteita. Tietoisuus oli kuitenkin muuttanut muotoaan. Adora uskoi, että tiesi, mutta samalla hän ymmärsi, ettei vielä tiennyt. Minä olen Dorothea. Kiitos, että kuuntelit.